sä nyt teet? Jumalauta, elä häirihe, kun minun pitää valmistautua emotionaalisesti, kun joutuu kohtaamaan jääkuninkaan. Tehänkö sitä sillä tavalla, että niin pistetään se oikeasti? Katsotaan, että pystyykö se provoomaan, niin kuin, että minä provosoitusin, että se, niin kuin, se alkaisi niin kuin oikeasti vittuilemaan minulle ja sitten, tiedätkö? Oikein hyvää päivää, jääkiekkoilija Tuomo Ruut. Chicago Blackhawks varasi sinut kesän 2001 varaustilaisuudessa. Olit Chicagon joukkueen ensimmäinen varaus. Miltä se tuntuu? Nyt sun on tainnut mennä pikkasen sekaisin Broidin kanssa ja mun kanssa noin varaustilastot. Sami, saatana, minä sanoin, että googlaa, että milloin se ruutu varattiin. Mä googlasin. Minä sinun faktoilla tee yhtään mitään, perkelee. Tämä on se Jarkko Ruutu ja se Tuomo Ruutu on se taitopella ja tämä on se rähinöittiä, saatana. Mitä musiikkia kuuntelet? Millä virittäydyt tunnelmaan ennen peliä? Tilanteesta riippuu, mutta ennen peliä mä kuuntelin raskaan puolesta metallia ja mun suosikkibändi on itseasiassa Metallica. Kuunteletko ollenkaan Dimmu Borgiria? No, muutaman kerran on kuunnellut, mutta... Entäs Emperoria? En oo kuullut ikinä. Entäs Burzumia? En oo, mutta täytyy sanoa, että ne on kaikki aikamoista kuraa mun mielestä. Ehkä ei nyt keskustella enempää tästä. Tästä musiikista vielä. Sinun serkkusi soittaa kuulemma Sunrise Avenue-bändissä, niin miten se on mahdollista? Ville osaa soittaa. Mä kokeilin aikanaan soittaa bassoa ja siitä ei tullut yhtään mitään. Mutta kun siis, miten se on mahdollista, kun sehän on ihan paska se bändi? Siirrytään yksityiselämään. Koska sinä olet tuollainen paha poika, niin oot varmaan saanut pimpettiä aika paljon. Mä en yksityiselämät hirveästi haluaisi puhua. Että mutta jääkiekkoilija varmaan saa aika paljon pimpettiä. Et sä voi kysyä tuollaista, me sovittiin. Mitä on meidän äitilläkin pimpet? Tuo ihan kunnioittava kysymys. Yritähän provosoida minua, Jarkko Ruutu. Mä en viitsi siviilis alkaa kokeilemaan. Siitä ei ole mitään hyvää. Nyt tämä kuuluu tähän haastatteluun, niin voisitko nyt provosoida minua, Jarkko Ruutu? Mä en voi kyllä lähteä tuohon messiin. Oikeasti mulla tulee paha mieli, jos sulla tulee paha mieli. No niin, taitaa vähän huonosti onnistua Jarkko Ruudun provoamiset, sillä Hillo itse taitaa roustata tässä nyt Jarkko Ruudun täysin. Jarkko, kysy Minna Kaupista. Lopeta nyt. Älä taas ruppee siitä puhumaan. No, Hillo on innostunut Minna Kaupista. Mitä? Ei todellakaan ole. Itse täytyy olla ihastunut vittu Koukkusen Kirsiin. Sano tästä kellekään. Minä kerron Sortsikeille, että silloin kun sinut heitettiin Tiniksestä pihalle, niin sinä kuuntelit vittu Mamban valokuvia ja itkit! Taisi mennä vähän tunteisiin kyllä. Toi Minna Kauppi on ilmeisen tärkeä ihminen.